Morjesta. Tämän päivän operaationa olisi vaihtaa venttiilinvarren kumit. Elikkä nuo tonne uusiin tämmöisellä mun itse kyhäämällä työvälineellä. Elikkä tällä painetaan siis niitä jousia sitten alemmas. Ja tässä on tämmöiset paininkupit. Mä kerron vähän kohta tarkemmin, miten tuo toimii ja sun muuta. Täällä löytyy linkki sitten niin Kults 3D tuosta videoalta, jos on tarvetta. Eli me tähän tarvitaan narua, jotakin. Tuo on jostain housuista pöllästy. Ja sitten joku tämmöinen työkalu. Mä en tähän löytänyt työkalua, tai siis semmoista, millä ne olisi saanut vaihettua yläkautta. Eli siis kantta irrottamatta. Mulla nuo imunpuolen venttiilivarren kumit on ihan hyvät, mutta nuo pakopuolen, niistä vuotaa lähes kaikki. Eli mä nuotosta vaihan ainakin sinne niin uusiin. Joo, lähdetään liikkeelle. Joo, eli koetaan nyt nuo pari tästä nyt alkuun pois. Noin nämä kupit tästä. Eli ne lähti noin helposti magneetilla. Yes. Sitten meidän pitäisi noita saada tuolta sitten painettua. Ja tähän hommaan mä kehitin tämmösen työkalu. Elikkä tämä tulee siis tähän vaan, tähän päälle. Pitäis mennä noin, tohon vaan pulteilla. Näillä pulteilla, mitkä näihin kuuluu jotain kiitosta. Nuo. Ja sitten päästään näillä M10 pulteilla painamaan noita jousia alemmas. Ja nämä kupit tulee siihen väliin sitten. Eli ruuvataan nuo nyt tonne. Oli muistaakseni 10. Joo, kyllähän ne 10 oli. Noin. Ja nyt meillä olisi tää työkalu täällä nyt paikallaan. Mutta nyt me tarvittiin tähän narua, tähän meidän hommaan seuraavaksi. Elikkä me laitetaan tulpan reiästä tuonne narua nyt seuraavaksi. Ja me nostetaan mäntä yläkuolokohtaan, tai niin ylös kun nousee. Ja tätä nyt ei olisi pakko tonne laittaa. Ja tämä idea on sitten niinku pitää nuo venttiilit tuolla, missä ei nykki on niin ylhäällä kun ne menee. Joo, siellä alkaa olla melkoinen mytty jo. No niin, enempää sinne ei mene. Sitten pyöräytään moottoria täältä ylemmäs. Miltä
Miltä se nyt näyttää? Nyt se on niin ylhäällä, kun se mentävää nyt enää pääsee. Sitten päästään testaamaan tätä työkalua. Mitenköhän mä saisin teille tää hyvin näytettyä? No joo, siltä puolta ehkä näkee vähän paremmin. Elikkä tässä meillä on tämmönen paininkuppi. Ja tää paininkuppi tulee tonne noin. Sitten meillä on tää meidän paininkuppi. Ja pyöritään tää meidän pultti ja painenkuppia vasten. Ja tuossa on tommonen prikka, mikä keskittää tämän. Eikä tolla lailla. Sitten me otan tää aukko suunnata niin, että me nähdään se koko ajan. Tää toisella puolella tietty sama homma. Sitten me lähdetään vaan kiristämään tuosta. Ja tuo on siis 17. Ja nuo kierteet kannattaa vähän voidella tuolta. Kokeillaanpas mitä tapahtuu. No niin. Elikkä se sieltä napsahti auki. Se on vaan vähän huono, kun tonne ei varmaan nyt näe mitenkään. Joo, eli tuolla nyt näkyy, miten se on alkanut painaa sitä kuppia. Sitten me tästä vaan pyörietään sitä lisää sitten. Tää varmaan menee ihan käsivoimiin jo. Joo, helposti. Sitten me halutaan nämä meidän lukituskiilat tuolta irti. Eikö ihan vielä lähde? Elikkä nää otetaan nämä lukituskiilat tuolta pois. Magneetilla nuo lähtee helpoiten. Noin. Ja sitten vaan nostaan tämä täältä ylös. Noin. Ja sitten vaan tehdään toiselle puolelle sama homma ja sitten nypätään nuo tuolta pois. No. Sieltä lähti. No. Sitten otetaan tää työkalu tästä irti.
No. Ja täällä oli tuplajouset. Tommonen paketti. Suhteellisen jäykkä. No niin, täällä meillä näkyy nuo venttiilit ja venttiilin varren kumit. Mulla on niitä varten tämmönen työkalu tehtynä. Eli tää on ihan johonkuorintapiheistä vaan tehty. Oho. Eli tää tökätään vaan tonne. Ja noin. Noin se sieltä lähti. Ei mikään ihan pahan näköinen kumminkaan. Ja tässä meillä onkin jo sitten uusi. Oho, no on tuo reikä kyllä aika paljon isompi. No on kyllä melkoinen ero. Asennukseen mä käytän ihan tämmöstä 1/4 tuuma 10 milli hyylysyä. Elikkä tää uusi venttiilivarenkumi vaan painetaan tähän. Mitäs mä tähän just eikä melkein. Noin. Ja sitten vaan vaihdetaan tää paikalleen. Tuolla lailla. Sitä voi kannattaa vähän vielä kopauttaa, että se on varmasti pohjassa. Siellä kuuluu tämmönen kova ääni, kun se on sillä pohjassa asti. Että se varmasti on siellä asti, ettei jää mihinkään vajaaksi tuo asennus. Sitten sen voi varmistaa vieläkin täältä katsoa, että se varmasti on oikein, ja kyllähän siellä on. Sitten voi tehdä toiselle samaa hommaa. Yes. Nää kyllä olikin näköjään aika pahassa kunnossa. Tuo reikä pitäisi olla noin paljon pienempi. Niin täällä oli tommonen mahdottoman kokoinen. Aika mielenkiintoista. Sitten noiden kasaus vaan. Se on vähän haastavampi homma, tietty se. Niin noita vaan tonne. Noin.
Joo. Sitten vaan painetaan taas sitä työkalulla. No. Sitten voidaankin lähteä taas pyörittämään noita kiinni päin. No nyt pitäisi saada nämä tänne paikalleen, nämä kiilat. Mä itse käyttäen näistä noita ihan teräviä pihtejä. Teräväkärkisiä. Tämähän siis ei tosiaankaan ole mikään helppo homma. Koska tuo tila on niin rajallinen täällä. Sulla on vieläkin vähän ohkaisemmat piirit. Noin, noin sillä kohdillaan. Pitäisi vielä saa pikkasen niitä siirrettyä. No niin, toinen oli siellä. Sitten vielä tää toinen pitäisi saada.
Noin. Ja siinä olisi ekat. Oli siinä vähän hommaa. Yes. Joo, eli semmonen operaatio oli nyt tuo eka sylinteri ja pelkästään nuo pakoventtiilit. Eli 1/8 nyt on tehty, eli tässä on aika kova homma tällä tyylillä, mutta kyllähän tää tästä nyt pikkuhiljaa menee. Eli tosiaan onnistuu yläkautta näitten vaihto. Ja on kyllä huomattavasti paremman näköinen nyt nämä uudet kuin nuo vanhat. Tässä vanhoissa on melkoinen tuo reikä. Mut joo, minä jatkan nyt näitä. Mä tein nuo loput tosta vielä. Elikkä tossa on vielä aikamoinen urakka, niin ainakin 2 tuntia menee. Menee varmaan kauemmankin. Jes, ja viimeinenkin on siellä. Mä vähän valehtelin. Tähän meni melkein 3 tuntia. Ei mennyt tuntia eikä 2, vaan lähemmäs 3. Joo. Ja tää näkyy näitä vanhoja kumeja. Ja tästä nyt nähdään heti nämä pakopuolet, mitkä on vuotanut. Tuolla on vuotanut 1, 2. Tuolla 3. Tuolla on vuotoa 4. Eikä ne on tummunut. Nuo noin. Mitkä on vuotanut. Tosiaan pelkästään tällä pakopuolella. On tuokin tummu näköjään tämä. Joo. Ja imupuolella oli kaikki niinku ihan puhtaita, että niissä ei niinku ollut mitään. Mutta niistäkin varmasti vuoti. Ja yksi näistä oli kokonaan irti. En ymmärrä miten se on mahdollista. Taisi olla tämä. Mutta tää näkyykin tommonen ihme joku virhe tuolla. Tämä mun mielestä oli kokonaan irti siellä. Nämähän on vissiin alkuperäiset nämä. Ainakin voisi olettaa. Ja siellä oli yksi aivan jumissa. Olikohan se tuo? Justiin niin. Ei millään meinannut irrota, mutta loppujen lopuksi irtos kumminkin. Joo. Joo, semmonen operaatio oli näiden venakumien vaihto. Oli melkoinen työmaa ja tämmöisiä pieniä tiivisteitä vaihella, joo. Mut joo, tulipa taas tehtyä. Ja meni semmonen useampi tunti aikaa, että tuohon kannattaa kyllä jonkun verran varata aikaa tuohon hommaan. Ja tämähän on siis Fiat Punto HGT, jos ette ole aiemmin seurannut mitä mä rakentelen. Ja tässä on siis se 1.8 moottori, se hyvin alfa TS 600 venosta vastaava. Eli tää mun työkalu sopii myös siihen moottoriin sitten. Eli tää venttiilijousien puristustyökalu. Ja mä pistän sitä linkin tonne video alle descriptioniin, jos jollakulla on tarvetta tuolla. Mut joo, eipä tällä kertaa tämän enempää. Morjens!